Hei, Yliin koululla on juuri pidetty jouluhartaus ja täältä löytyy Riikka opettaja. Moi Riikka, minkälaista joulumusiikkia sä tykkäät kuunnella? No minä tykkään kuunnella kyllä pääosittaisi klassista joulumusiikkia. Mä olen itse kuorossa ja Johan paria kuoroa, niin semmoinen kuorojoulumusiikki on sydäntä lähellä. Mutta toki tietenkin täällä sitten näiden lasten kanssa lauletaan kaikenlaisia lauluja ja kyllä tykkään toki tietenkin siitä lasten kanssa ja nuorten kanssa musiisoinnista. Kiitos ja hyvää jouluodotusta. Kiitos samoin.